Yeah, I left it behind the TV. I hid it there. Siis mun paskapaperi valuu niin lojuu siellä vessanpöntön vieressä. Ja. Mä en kestä sitä, että täällä on tämmönen niin lasten leikkipuisto. Ja täällä on 2 tällaista patsasta. Ja sitten tää toinen näyttää ihan siltä, kun se olisi silleen opettamassa mulle jotain elämänläksyä tai jotain. Että hei, you did really good. Et tosi hyvin teit. Ja sitten toinen on silleen, että älä! Lopeta! You fucked up! Tää. Mikä teki meille Suomessa tällaisia? Mä oon ollut viimeksi Thaimaassa 7 vuotta sitten ja mulla on just tältä alueelta otettu IG-kuva. Ja mä haluan uusia tämän kuvan. Silleen paremmilla vaatteilla. Ja musta tuntuu, että tää on just se spotti. Is this the spot? I think this is the spot. You wanna take a real picture? Yes, I do. Okay. Go. We got it! What train? Mua vähän surettaa se, että kun mä olin täällä 7 vuotta sitten, tää puisto oli ihan sikaihana. Siis me oltiin silloin kyllä arkipäivänä työvuorojen niin jälkeen illalla, mut siis tää oli ihan täynnä kaikkia juoksijoita. Ihmiset pelas tollasilla koripallokentillä. Tuolla oli yksi kohta, missä jengi, siellä oli siis satoja paikallisia. Hello! Hi! Oh my god, no it's so funny. Täällä oli ihan sikana paikallisia, ketkä niin kun harrasti puistojoogaa ja niillä oli sellainen joku zumba-tanssitunti ja siellä oli pilatesta ja siis siellä oli ihan sikana tällaisia niin kun jengejä ympäri näitä puistoja. Mä en tiedä, onks tää tyyli skeittipuisto? Maybe? Ja tuolla oli noissa lammissa sellaisia niin kuin poljettavia joutsenveneitä ja muita tällaisia. Tää puisto oli niin täynnä elämää. Nyt on lauantai. Täällä on hänituskin ketään. Ja tää on ihan täynnä siis tällaisia, niin kuin, että täällä tehdään tosi paljon niin kuin työmaajuttuja. Ja tällaisia korjauksia. And it makes me sad. Mä en ikelle meinaa hehkuttaa ihan sikana, että tää on niin siisti tää paikka. Se, et oota vaan. Okei. Tää oli pyöräilypuisto. Siis voisinpa mä kuvailla teille, miltä täällä tuoksuu. Siis tää tuoksuu siltä. Täällä kukkis tuhansia syreenejä. Vähän freesioita. Ja sit semmonen kostea nurmikko. Tää on... Mä en muista milloin mä oon viimeksi haistanut mitään näin hyvää. Oh dear lord. Koska Maltallahan mikään ei siis tuoksu ollenkaan yhtään millekään. Ja
kun mä olin Suomessa nyt kesällä, niin mä vähän niinku missasin ne parhaimmat kukintoajat viime kesältä. Ehkä viimeksi Suomessa silloin joskus keväällä. I have missed this. Mulla olisikin aivan saakelimoinen jano. Me käytiin tuolla parkissa, niin mä ajattelin, että käydään nyt hakee jotain tällaista teetä, mitä kaikki niinku juo täällä. Mä en saanut tapiokahelmiä, vaikka mä olisin halunnut. Mut mä otin tällaisen vihreä tee, passion hedelmä jutskelin. Mä en loukkaa, että maistuu niin passion hedelmälle. Yeah? Huh? Can I try that? Yeah. You get jotain ottaa sitten. Try. No, it's mine. Fuck you. It's good, huh? Mä en oo menossa tonne ulos. Se on kuuma. Täälläkin on kuuma. Tuolla on kuumempi. Yeah, I left it behind the TV. I hid it there. We're again here. How do you feel? I feel better with my passport now and possession. But yeah, we are back here. Sun's already getting down. Me ollaan saavuttu tänne meidän resortille. Mä en tiedä mistä aloittaa. Meillähän ei ole siis kattoa tuolla meidän vessassa. Sieltä puuttuu semmoinen iso palanen, että joku apina varmaan voi tulla siis repimään mun naaman irti, kun mä oon suihkussa. That's nothing. Meillä on siis muurahaispesä tuolla ja meillä on tällaisia ne ei nyrkin kokoisia. No tällaisia siis tän kokoisia muurahaisia. Ja me ollaan niitä nyt jo jonkin verran tapettu ja Ike on tuolla ollaan tällaisella hyttyssuihkeella laittanut silleen kaikkialle, että nyt nää muurahaiset ei tuu tänne ja tälleen. Ja ne kiipeili ihan sikana ton vessanpöntön päällä. Ja pari kertaa, kun mä tuolla vessassa on jo ehtinyt käymään, niin mä oon siis joutunut aina tappamaan joku muurahaisen sieltä vessanpöntöstä. Ja nyt mä luulen, että niitä ei ollut enää siellä. Ja mulla iski siis luonnollisesti ripuli, koska mulla on tosi herkkä vatsa ja mä oon vetänyt laktoosituotteita tänään. Ja sit mulla tuli se, että okei, I have to go. Mä menen tonne nyt ja Ike on silleen joo. Ja sit mä oon tekstaamassa mun kaverin kanssa. Ja se kysyi, että hei, miten teidän reissu on lähtenyt käyntiin? Ja sit mä kerron silleen tästä meidän hotellista ja kaikesta muusta. Esim. Toi passisekoilu, mikä meillä oli aikaisemmin. Sit mä sanoin sille jossain vaiheessa, että musta tuntuu, että tällä hetkellä, joo, että istun täällä ripulilla täällä vessassa, että laitan sulle kohta ääriä, kun pääsen täältä pois. Ja sit mä sanoin, että niin musta tuntuu nyt siltä, että muurahainen kiipeää mun perseessä. Ja mä heitin sen läpällä, koska mulla oli aikaisemmin ollut sellaista niin kuin haamukutinaa siitä, että mä pelkäsin, että mulla on muurahainen perseessä, koska mä tiesin, että noi muurahaiset kiipeilee tuolla niin vessanpöntön päällä. Ja sit mä vaan niin kuin on silleen, että okei, no ei kai tos mitään, että on tällaista ihme haamukutinaa. Ja sit sitä rippejä edelleen tulee sieltä. Ja sit jos mä pyyhin ja mä oon silleen, että musta oikeesti tuntuu siltä, että siellä on muurahainen. Ja sit mä pyyhkäsen näin, katon sitä paperia. Tässä on tämmönen jäätävä kokoinen muurahainen, mikä näyttää siltä, että se hyppää kohta mun päälle. Ja sit mä pelästyin totta kai, mä aloin kiljuu. Mä heitin sen paperin nurkkaa. Ja sit mä niinku Ike juoksee ja se mitä. Sit mä oon silleen, että mun pöydässä oli muurahainen ja se yritti päästä mun reiästä sisään. Ja et voit sä please tappaa sen, että se on tuolla. Ja siis mun paskapaperi niinku lojuu siellä vessanpöntön vieressä nurkassa. Ja Ike kun mua rakastaa niin kovin, niin se sit noukki sen paskapaperin sieltä ja pudotti sen sinne vessanpönttöön.
Ja sit se murhainen yritti sieltä kiivetä edelleen siis sieltä pöntöstä ylös ja sit me vedettiin se alas. Mä en tiedä, oliko tää tämmönen niinku bonding situation. Do you feel closer to me now? So close. You look like you don't have eyebrows. Well, maybe I don't. It was a shitty situation, I have to say. I mean, Uranus exploded. Imagine that planet. How's your rate for this day? Like all the passport things Well, and all these like aunts and everything. I have to say it's a 3 out of 10. I mean, we have a nice view. Yay! And those are the 3 points I'm giving. How are you enjoying the bed? Kuunnelkaa tätä. Yeah, you just showed it. It's rock hard. Rock hard. Yeah. I love it. Mä en tiedä, tullaanko me nukkuu tänä yönä, mutta katsotaan. Mä pelkään, että mä niin pelkään, että joku muurahainen tulee viemään mun peppuneitsyyden. Where did they go? Siis tällainen monsteri on se, mikä viime yönä kiipesi mun perseeseen. Ja mä voin sanoa, että se ei ollut yhtään hauskaa. It is hot. On kivemmän näköinen matto kuin meillä. Meidän mä sanon vaan welcome. Joo. Tuolla pitäisi olla meri, mut sitä ei näy ollenkaan. Sen takia, kun täällä on, mä en tiedä, onks tää nyt sit niistä paloista, kun täällä poltetaan kaikki maan tasalle, vai onks tää vaan sumusta, mutta joo. Ei näy merta.